Milosta. Hallo, tuot saitte sopii. Joo, tänne. Mä sanon, että mä katon tuu Mikko käymään dropis taas. Nyt onpa se tarvittu. Mä saavutan kesken nyt pois. Sano ko ottais. Undeni on sit pelannut koko aika midillä. Dropi vasemmalle yks. Tulee kohta hakee. Mä teen äänet, mä hyppään alas. Mä tuun midi kans. Joo. Saaks valoa midi? Joo, onko haluut? Venä Mikko, saavutan. Meni valo. Yks on linkis. Kaaretaikos oikeella? Valotti tohon, mennä mitä. Jai. Tuppaus. Mennään vielä. Okay. Portaikko toinen? Mä aalle, mä stoppa kans. Vasemmalla. Vasemmalla. Pitää kaikki, se pakit. Voi sanoa, että linkin opet. Mä en yksin tuli joltain johon. Kuunnelkaa. Joo. Mä saan tukaa B-lle päin. Mä heitin linkkisapuja. Älä hävää vielä. Ennen. Mä venaan hetken aikaa, mä heitän uuden linkkisapuja. Meillä on 40 tsekkaa. Ottakaa vaan. Ne valotti suoraan ja katsoi, että se on tyhjä. Joo, se on pari varmaan. Se on yksi B-lle ja rotettu oputus. Heitä vaan, heitä vaan. Okei, Juha, alan mennä. Hyppää yli. Polta boksin taakse. Onks täällä valoa, onks täällä valoa? Joo. Mä heitän valoa. Lenti korkaa. Yks on neljä. Neljä bossi. Mä valotin, varo. Mä saavutin. Tää ois tyhjää, mutta ei ehdi enää vaan. Tasaitely. Alka. Hyvä yri. Vitun kukkaruukku, saatana. Ja siinä saatiin suomalaiset terveiset vielä loppuun katsomaan. Kukkaruukut olivat siinä pahassa kohtaa tielle ja näin ottaa siinä tanskalaiset ensimmäisen kierrosvoiton 6-1. Se kuuluu tänne asti, mutta tanskalaisten huutokin tuolta, että siellä vähän tsemppiä haetaan nyt siihen joukkueeseen. Siinä pahamainen kukkaruukku näkyy. Kukkaruukku lähti lentelemään kyllä. Aivan syytä kyllä oli kyllä kohtalossa toi kukkaruukku loppujen lopuksi. Mutta näin lähtee siitä seuraava kierros sitten liikkeelle. Suomalaisilla on tietenkin tässä aseet tälläkin kierrokselle. 6-1. Niitä pitää niitä kierroksia tuossa vielä muutama ottaa.